Kompassi on digitaalinen arvioinnin työkalu, joka tukee opettajaa ja oppilasta jatkuvassa oppimisen arvioinnissa ja opiskelun seuraavien askelten löytämisessä. Uudessa opetussuunnitelmassa korostetaan, että arvioinnin tehtävä on ohjata ja edistää opiskelua ja kannustaa oppilasta. Arvioinnin tulee olla monipuolista ja jatkuvaa. Arviointi auttaa opettajaa tunnistamaan tuen tarpeet ja eriyttämään opetusta. Kompassi-digikokeet tukevat opetusta ja jatkuvaa arviointia. Käytössäsi on monipuolisia tehtäviä oppilaiden oppimisen arviointiin ja itsearviointiin. Kompassilla voit tehdä tehtäväpaketteja oppitunneille, kotitehtäviksi, pistokokeisiin tai poissaolojen korvaamiseen. Jatkuvan arvioinnin avulla voit suunnata oppilaiden työskentelyä oikeaan suuntaan. Laajemmat summatiiviset kokeet taas toimivat apuna päättöarviointia tehdessä. Kompassissa on Sanoma Proon oppimateriaalisarjojen mukaiset kattavat tehtäväkirjastot, joista koostat tehtäväpaketit ja kokeet kätevästi. Tehtävien aineistoissa on hyödynnetty monipuolisesti tekstiä, kuvia, ääntä ja videoita. Eriyttäminen on helppoa, sillä voit tehdä samasta tehtäväpaketista tai kokeesta kaksi eri versiota. Kirjastossa on tarjolla laajasti eritasoisia tehtäviä, joista osaa voi myös muokata. Omienkin tehtävien lisääminen on mahdollista. Kokeen tai tehtävät voit julkaista koko ryhmälle tai yksittäisille oppilaille. Kompassi tarkistaa ja pisteyttää suljetut tehtävät ja laskee arvosanat antamasi läpäisyrajan mukaan. Voit antaa oppilaille suorituksista yksityiskohtaista palautetta. Oppilaan kaikki suoritukset kertyvät yhteen paikkaan. Voit opettajana itse määritellä, näkeekö oppilas vain arvosanan, pisteet vai myös oikeat vastaukset ja palautteesi. Sanoma Proon kattavien sisältöjen ja Kompassin avulla arvioit ja kehität oppilaittesi osaamispolkua kohti uusia uria. Lue lisää. sanomapro.fi